Nyt ei tarvitse pelästyä. Te näette, mikä paita mulla on päällä. Se on Real Madridin paita. Mutta mulla on hyvät perustelut tälle paitavalinnalle. Nimittäin tänään mä tuun aloittamaan Real Madridilla career modin pelaamisen. Ja mä tuun tekemään tän ehkä jotenkin eri tavalla, mitä toi FC Barça ja Manchester United career modet. Mä en vielä tiedä miten. Te ootte siis paljon pistäneet mulle viestiä sitä, että haluaisitte myöskin uusilla joukkueilla career modeja. Ja mä ajattelin, että Real Madrid voisi olla nyt, koska mä sanoin, että jossain vaiheessa mä haluan kokeilla. Nyt on sen aika. Mutta pidemmittä löpinöittä mennään valitsemaan meille valmentaja. Jos haluatte lisää career modeja myös Barsalla, muistakaa, että se, että painatte sitä tilausnappia, se on selvin merkki mulle, että siitä, että olipa huonosti puhuttu, siitä, että haluatte lisää näitä career mode-jaksoja. Pistään tuosta lasit naamaan ja täältä meidän on aika valita meidän manageri. Ja mulla oli semmoinen hauska idea, että mä ottaisin tän tästä. Mulla tuli semmoinen hauska idea, että tammikuun vai helmikuun aikana Barsasta potkut saanut Ernesto Valverde on ollut työttömänä, joten nyt olisi uutta pestiä tarjolla ja se pesti siunautuu Real Madridista. Eli Ernesto Valverde siis siirtyy Real Madridin valmentajaksi ja eikä et siinä muut. Mä en aio nyt valmentajan ulkonäköön muokata sen enempää, koska se on jokseekin turhaa, mutta jossain vaiheessa mä tuun sen jotenkin muokkaan. Mä en sitä nyt jaksa tehdä. Ja Valverde, mä en itse tiedä, minkä maalainen se on. Mä en oikeasti tiedä. Luotetaan siihen, että se on espanjalainen. Mä en kyllä itse asiassa nyt en menisi sanomaan. Nyt en missään nimessä menisi sanomaan tosta. Ja mennään eteenpäin näin ja tosiaan klubina tältä näin kohta se tulee. Siinä Real Madrid 5 tähden joukkue. On transfer budjetti, josta 69 miljoonaa puntaa. Ja niin me tullaan toi vaihtaan toi rahasumma. Ja mulla on muutamia ehdotuksia nyt sitten. Eli täältä tosta euroihin vaihdetaan. Ja mennään tästä eteenpäin. Mulla on muutama semmonen juttu, millä tavalla mä haluan. Ensinnäkin mä haluan tästä Real Madridin squadista tehdä aivan järjettömän nuorennusleikkauksen. Eli mä aion myydä Ramosin, Benzeman, kaikki legendaariset pelaajat. Ja nyt Real-fanit, älkää suuttuko tästä. Tää on nimenomaan testi. Tää on nimenomaan testi sille, että kuinka nopeasti me saadaan tehtyä oikeesti nuorennusleikkaus. Eli täältä tehdään uusi career. Tuolta noin. Ai niin, tääkin pitää mennä yksitellen. Se on kyllä huono systeemi se. Tosta. Pistän Real Career. Olisiko se semmonen kohtalaisen ymmärrettävä nimi, että tiedän, että mistä on kyse. Se voisi olla. Ja mulla on muutama pelaaja, jonka mä en sitä Virgil van Dijkia, mihin me näistä, otetaan toi, tossa olisi enemmän rahaa, tai eniten rahaa. Mä en sitä Virgil van Dijkia saanut Manchester United karerissa ostettua, mä ehkä koittaisin saada sen ostettua tässä Real Madrid karerissa. Okei, täällä on kaikkia näitä näin, ei siinä mitään. Yes, yes. Mennäänpä hei tosta muutama, tai pitäisikö ihan ekana vähän tsekkailla meidän squadia ja käydä täällä team sheetsissä. Eli siis, squad hub, sinne mun pitikin mennä. Koska täällä on meidän kaikki pelaajat ja mä myyn kaikki yli 30-vuotiaat pelaajat. Se on nyt se mun niinku kaikki. Mä en säästä yhtäkään. Että se on meno nyt. Se on vaan meno yksinkertaisesti, jos sä oot yli 30. Eli Marcelo. Näin se nyt niinku, mun täytyy vetää raja johonkin. Mun täytyy, jos mä aion tehdä nuorennusleikkauksen, niin me ei säilytä yhtäkään yli 30-vuotiaista pelaajaa. Se on niinku,
se on nyt niin kuin varma. Nacho Fernandeskin alkaa olla hiina ja hiina niin sanotusti. Ramos on 33, oikeassa elämässä jo 34. Se joutuu valitettavasti nyt transferlistalle. Ja koska mä oon Barça-fani, niin mä en osaa katsoa näitä tavallaan samalla tavalla tunteella. Että siinä mielessä ehkä mun on helpompi myydä nämä pelaajat. Mulle se ei tee niin pahaa. Kroos ei ole ihan vielä 30, mutta siltikin Kroosinkin. No Modric valitettavasti joutuu transferlistalle. Isco ei vielä. Hakimi tulee jossain vaiheessa lainalta pois. Ja Takefusa Kuupo, ei, että pitäisikö se kutsua lainalta pois? Ei ehkä ihan vielä. Hazard on 28, sillä tuomion päivät koittaa parin vuoden päästä. Gareth Bale 29. Mutta mä laitan silti myös Gareth Balein myyntiin. Ja Benzema 31 joutuu myös myyntiin. Näin se menee. Niin kuin mä sanoin, mä tuun tekemään tästä nyt todella raaan Real Madrid-kareerin. Mennään muutama päivä eteenpäin. Katsotaan, saadaanko me sieltä sitä rahaa. Ja sen jälkeen lähdetään ostamaan uusia pelaajia. Mä tuun, nyt tää on mielikuvitusta, mä tuun muuttaan täysin tän squadin. Okei. Vastaan sama tolle ja kiitoksia. Mä oon innoissani koko tästä pestistä ja musta on kiva nähdä myöskin Ramos. Tai tavata Ramos, mutta valitettavasti mä pistin jo Ramosin myyntiin, joten siinä mielessä täytyy muistaa, hei, mennään tällaisella squadilla, koska tuolta squadista niin moni pelaaja on mulla nyt jo valmiiksi myynnissä, niin pelutetaan niitä nyt vielä, kun niitä ei ole myyty. 4-1 voittiin Benzema 2 maalia, Bale 2 maalia, ja mä oon molemmat pistänyt myytiin. Oliko virhe? En tiedä. Mä lupaan, että mä tuun tekemään jotain hulluja diilejä vielä tässä, mä lupaan sen. Ei ole tullut vieläkään mitään. Okei, nyt Kroosista tullut transfertarjous. 80,81 miljoonaa. Kroosin arvo olisi 64 miljoonaa ja sen hei, käydään keskustelemassa tästä. Kroos, se on 29 vai? Se olisi kyllä aika siinä mielessä hyvä summa. Mä ehkä lähtisin pistään 105,9. Ne ei ole valmiita maksamaan yhtään enempää. Mites ois puht, koska Kroosinkin mä oon valmis myymään, jos tarpeeksi tarjousta tulee. Sitten me saatais rahaa siitä. Okei, 85,9. 96,9. Pikkuhiljaa sitä yhteistä summaa. Okei, me todennäköisesti myydään Kroos ja sen jälkeen meillä on rahaa todellakin ostaa just nimenomaan vaikka Virgil van Dijk. Hei, käydään taas tällä matsilla, tai tällä squadilla simuloimassa tämä matsi. Se on vierasmatsi Bayern Müncheniä vastaan. 0-0, ei siinä mielessä mikään ihan katastrofi. Oisko se sitten, hei, vähän transfer-markkinoille? Eli meillä on 188,46 miljoonaa transfer-budjettia, ja pelaaja, jonka mä tähän klubiin haluan juurikin nyt, on Virgil van Dijk. Eli siinä. Koska mä en tätä mihinkä squadiin ole vielä saanut, sen arvois 87 miljoonaa. Täytyy miettiä nyt vähän, että paljon me siitä lähettäisiin nyt tällä kertaa tarjoamaan. Yritetään ostaa, se on ostettavissa. Real Madridille melkein kaikki pelaat on enemmän tai vähemmän ostettavissa. Mä oon valmiina maksamaan siitä 85 miljoonaa. Toivottavasti mulle ei naureta. 161,2. Se on aika iso summa, mun on pakko sanoa. Joten tarjotaan 93. Päästäisikö pikkuhiljaa lähemmäs? 161 samaan edelleen. 105,2.
koska jos me myydään Ramos, niin me saadaan kyllä, okei, ne miettii sitä, me saadaan kyllä rahaa, jos Crosskin myydään, me saadaan siitä melkein 100 milliä, joten rahasta meillä ei näiden myyntien jälkeen pitäisi olla puutetta. Okei. Ilmeisesti jonkinnäköisiä mahdollisia tarjouksia niin ulkomailta, tai siis niin kuin maajoukkuetarjouksia. Greetings-valmentaja. Spal olisi kiinnostunut ottaa Reinierin 1 vuoden lainalle. Reinier, miksei? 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 Koska tuommoista pelaajat tarvitsee ehdottomasti kehitystä. Dortmund olisi kiinnostunut ostaa Ramosin 39,8 miljoonalla. Se on kyllä aika vähän. Toisaalta Ramos on 33 ja sen arvo olisi 37,9-55,5 miljoonan välissä, joten siinä mielessä mä ymmärrän ton tarjoukseen. Ramos on siinä mielessä vanha, ja niin kuin mä sanoin, mä tuun leikkaamaan kaikki yli 30-vuotiaat pois tästä klubista, joten näin se on, näin se on. Mutta mä pyydän silti enemmän, 47,8. Ei ole valmiita maksaa enempää. 45,8, mitäs siinä? Okei. Ja nyt, Real fanit, älkää suuttuko tästä. Ramoskin vie niin paljon palkkaa, että täytyy muistaa, että hei, tulisiko sieltä Van Dijk-tarjouksesta jotain? Baleista tarjottu Juventus, eli Piemonte Calcio 43,3 miljoonaa. Ja Virgil Van Dijkista edelleen toista 61,2. Mutta hei, jos me oikeasti myydään noita pelaajia näin paljon, niin meillä todellakin on rahaa Van Dijk myöskin ostaa, joten siinä mielessä ei mitään hätää. 115,2. Come on. 159,5. Nyt me pikkuhiljaa ehkä 125,5. 150. Come on. 130. Nyt. 132. Please. Noni. Me todennäköisesti saadaan uusi toppari, jos Ramos lähtee. Me todellakin uutta topparia tarvitaan. Ja Virgil van Dijk olisi meille nyt se, kenet me halutaan. Elikkä siis squadirooli elintärkeä ehdottomasti. Ja 3 vuoden sopimus. Se olisi 4 vuotta. Okei, se sopii. Ei ulosostohintaa. Sitten hänen palkkansa. Mä tarjoisin 270 tonnia. Olisiko se mitään? Olisikohan se mitään? 230 tonnia palkkaa ja sitten tulisi allekirjoittamisbonus 2,3 miljoonan euron edestä. Ja sitten 20 tavallaan nolla peliä olisi 8,6 miljoonaa. Toi on hyvä sitten tätä bonusta. Tess, jos olisi 25 peliä. Okei, mutta me saatiin, se ei ollut ihan sitä mitä Van Dijk halusi, mutta me saatiin uusi toppari. Siinä on meille Virgil van Dijk. Mä tiesin, että Real Madridilla jos jollain on budjettia tohon, ja niin myös oli. Käydään taas tossa pelissä. Mä en näitä harkkamatseja tai näitä Kroos ottanut punaisen. Outoa. Niin mä en näitä nyt jaksa tässä hirveästi niinku keskittyä siihen, että ketkä pelaajat me sinne laitetaan. Officeen tullut taas, ilmeisesti me saadaan 3 miljoonaa transfer budjettiin lisää. Ja tosiaan Toni Kroos on yhden matsin bännissä, mutta jos se siirtyy Manchester Cityin, niin se ei siinä tapauksessa hirveästi meitä haittaa. Hei varmaan mennään taas päiviä eteenpäin, koska hei, treeningissä pitää muuten käydä. Se on aivan selvä juttu. Ketäs me laittais? Onko meillä täällä nuoria jotain? Vinicius ainakin. Myöskin Rodrigo mä voisin laittaa. Ja no mä laitan nämä pelaajat ja katsotaan sitten miten jatketaan. Okei, tossa on noin pelaajat, jotka mä laitoin. Simuloidaan harkat ja sit mennään katsoa, että onko kenties tullut tarjouksia meidän pelaajista. Kroos myyty. Okei. Ramos myyty.
Ja tota, Varanesta tarjous. Ei, Varaneen mä en halua myydä. Näin se on. Sitä me ei myydä. Eli siis, me saadaan nyt yhteensä yli 100 miljoonaa meidän transferbudjettiin lisää. Eli täältä näemme, meidän transferbudjetti on tällä hetkellä 188,3 miljoonaa. Eli se on edelleen vähän plussalla, vaikka me ollaan myyty, mutta me myös ostettiin ja Reinier näköjään lainattu. Hyvä, hyvä. Sitten meidän tavallaan tämä tehtävä pikkuhiljaa niin menee parempaan suuntaan siinä mielessä, että me saadaan... No toki Van Dijk ei ole kuin 5 vuotta Ramosia nuorempi, mutta meidän täytyy niin vielä ostaa lisää nuorempia pelaajia. Voittiin 2-1 Carvajalia Benzeman maaleilla, Mönchengladbach. Ihan hyvin nämä matsitkin on mennyt, mutta nekään ei ole mitenkään sitä... tärkeintä juttua. Ja tästä myös transferbudjettiin 4,1 miljoonaa. Loistavaa. Sieltä lisää. Mulla on pelaajia, jotka mä todella haluan. Semmoista Kamavinga-nimistä pelaajaa on huhuttu Real Madridin oikeesti, joten mä oon ehkä vähän miettinyt, pitäisikö mun nyt sitten tässä hankkia se omiin riveihini. Kamavinga on sen nimi. Tossa se on, Eduardo Kamavinga. Katsotaan. Se on 16-vuotias CM. Siinä olisi ihan järjettömästi. Tai se on niin kuin ilmeisesti todella lupaava pelaaja. Tai jos mä koitan... No pystytäänkö me sitä... Okei. Meistä saada. Nyt vielä. Se on varma. On pelaajia, nuoria pelaajia. Me ehkä, jos me Benzema oltais myymässä, niin me ehkä tarvittais... Jossain vaiheessa uutta kärkihyökkääjää mahdollisesti, mutta sekään ei ole vielä niin kuin semmoinen ihan varma. Ja myös oikeata hyökkääjää, jos Ramos olisi lähdössä. Ei Ramos, kun toi Gareth Bale. Se olisi myös semmoinen, mitä me todella saataisiin tarvita. Mulla olisi kyllä muutenkin muita nuoria, joita mulla saattaisi olla käyttöä. Guendouzi voisi olla yksi niistä. Se olisi aika nuori. Katsotaan vähän että mahtaisikohan Guendouzille olla kenties käyttöä meillä. Mitäs muit pelaajia mulla saattaisi olla, ketä mä ehkä haluaisin? Vasenta laitapakki, jos Marcelo lähtisi. Se voisi olla kans yksi muuten. Tässä jos me yrittäisiin vaihtaa Guendouzia johonkin pelaajaan, olisiko meillä jotain keskikenttää täällä sellaista, kenellä me ei enää tehdä mitään. Tosta nyt ei ehkä ainakaan, onko täällä mitään tavallaan semmoista turhaa, ei. Onko meillä toppareissa mitään turhaa pelaajaa? Nacho Fernandes. Okei. Laituria, keskikenttää. Tai laita pakkia kenties. No olisiko täällä meillä mitään? Vinicusta en halua, Rodrigoa en halua. Lucas Vázquez. Mites se? Lucas Vázquez plus 4,7 miljoonaa. Lucas Vázquez plus 2,5. Okei. Me todennäköisesti saadaan Guendouzi meidän klubiin. Ja keskustellaan vähän noista sen henkilökohtaisista termeistä niin sanotusti, että paljon se vaatii palkkaa, mitä kaikkea bonuksia se haluaa. Nämä on aina tärkeitä juttuja. Joo, squadin rooli kyllä, toi sopii mulle aivan hyvin. Ja 3 vuoden diili, mä yritän saada 4 vuoden pahvia. Se sopii, se on hyvä. 40,5 miljoonan euron ulosostohinta. En mä halua sille ulosostohintaa, koska ei. En halua missään nimessä, koska sitten joku klubi voisi sen ostaa sillä hinnalla. Mikäs se palkka voisi olla? 100 000. Se on ehkä vähän liikaakin, mutta kun mä en tiennyt yhtään, että mitä siitä kuuluisi tarjota. Ja sitten mä voisin vielä koittaa ostaa sitä, mulla olisi vielä yksi ostos tälle päivälle. Ja se olisi... Sanokaas nyt sen nimi. Robertson. Vasen laitapakki. Me saatais sinne
Andrew Robertson. Koska jos Marcelo lähtee, niin sitten me saatais niin tästä vähän sinne paikalle korvaajaa. Eli tais meidän kolmas osto tältä päivältä, mutta ollaan me myöskin niitä pelaajia saatu myöskin myytyä. Joten siitä se ei jää se homma kiinni. Mitä me Robertsonista eka lähdettäisiin tarjoamaan? Sekin todennäköisesti maksaa joku 70-80 miljoonaa lopulta. Jos me tarjotaan sitä 48 miljoonaa, mitä siihen sanoo Liverpoolin edustaja? Se ei tällä hetkellä, Klopp ei näyttänyt olevan siellä. Okei, ei kun on siinä Klopp, joo. 90,1 miljoonaa. No siitä me lasketaan aika roimasti. 55. Mitäs ne siihen sanoo? 90,1 edelleen. 60. Se on aika hyvä tarjous jo. Se on aika hyvä tarjous. Okei, ne miettii sitä. Ja mä uskon, että sit kun sieltä tulee uusi tarjous, se on täsmälleen toi sama tarjous, koska tää tekee aina sitä samaa. Hei, käydään muutama päivä eteenpäin. Siellä on kohtuus myöskin Bayern München matsi. Joo, 90,1 mähän sanoin, että ne tekee sen täsmälleen saman tarjouksen. Käydään nyt parit keskustelut tästä, ja sen jälkeen on aika lopettaa tää ensimmäinen Real Madrid Career Mode-jakso. Niin kuin mä sanoin, mä tuun radikaalisti uudistamaan tätä joukkuetta. Mutta mä uskon, että myöskin ne kovimmat Real-fanit kestää sen siellä ruudun toisella puolella. Et ne ei vaan ne ei vaan suostu. 70... 5. Okei. Se on siinä. Käydään vielä keskustelut nopeasti. Ja sitten jos mä Robertsonin saan, se on se viimeinen asia, mitä tässä videossa tapahtuu. Mä lopetan sen heti siihen, jos mä saan. Se on elintärkeä. Jos mä saan Robertsonin, mä lopetan tämän videon saman tien siihen. 5 vuoden pahvia mä ehdotan. Mä sanon tässä vaiheessa jo, että okei, ne haluaisi 143,4 miljoonan ulosostohinnan. Pystytkö mä silti? Mä en halua sitä ulosostohintaa siihen. Mä en missään nimessä sitä halua. 120 tonnia viikossa ja 1,3 miljoonan euron allekirjoittamisbonus ja melkein 3 miljoonaa 20 matsista. Pistään se 25. Ja sit sieltä tulee, että se ei ole ihan se, mitä mun asiakkaani odottaa, mutta se on silti siinä. Mähän tiesin, että se on just toi. Hei, me saatiin uusi vasenlaitapakki Andrew Robertson. Ja niin kuin mä sanoin, jos mä sen tuun tässä videossa saamaan, mä tuun tämän videon lopettamaan heti siihen paikkaan. Ja se paikka on nyt. Mä toivon, että piditte. Real-faneille tää voi olla kova isku siinä mielessä, että mä tuun muuttaa tätä squadia niin paljon, mutta mä sanoin, että mä teen tästä vähän erilaisia, että tässä ei mennä nyt tunteella, vaan nyt heitetään kaikki vanhukset pois ja pelkästään, siis kaikki yli 30-vuotiaat lähtee. Se on se sääntö tässä mun karermoressa, koska mä haluan nyt jotain uutta. Mutta toivottavasti piditte, jos haluatte vielä jonkun uuden seuran, millä aloitan, sekin on täysin mahdollista, joten ei muuta kuin laikkia tulemaan, ja eikä siinä muuta, pitäkää hauska päivä, nauttikaa kesästä, nyt se on mun puolesta, moi!